Asunnon myyminen tai ostaminen on usein ihmisen elämän suurin taloudellinen päätös. Se on usein myös elämän merkityksellisin päätös. Koti on ihmisen tärkein paikka. SP Koti aloitti toimintansa vuonna 2010 Säästöpankin kumppanina ja teemme tiivistä yhteistyötä, kautta me saat kaiken, mitä asunnon vaihtamisessa tarvitset. Palvelemme ympäri Suomen. Saat rentoa ja asiantuntevaa palvelua yli 50 paikkakunnalla. Meillä kaikki välittäjät myyvät kaikkia kohteita, sillä yhteistyöllä myynnillinen voima kasvaa. Meidän mielestämme asunnon vaihtamisen ei pitäisi olla vaikeaa. Me olemme olemassa, jotta selviät suuresta projektista pienellä vaivalla. Seuraavan kerran kun vaihdat asuntoa, ota yhteyttä meihin. Vaihda mukavampaan.